tätäkään tarvitsisi myllyttää näin paksusti. Onko se sinun äiti vähän turhan innokas? Oho, selvisit. Mutta pesty on. Tuus tänne. Jalasta ei kyllä irtoa mitään. Ei oo kiva. Pesiksää vähän puhtaaksi täältä? Nyt se yrittää tonne piiloon. Pienillä jaloilla käpertää. Näin käperretään pienillä jaloilla eteen. Niin, minne sä nyt menit? Tuonne minun ryömin karkuun, ennen kuin se taas tulee sen kielensä kanssa. Joo, ei oo mitään hätää sulla. Joo, se ei itke sitä, että se olisi likainen. Tekkan aamu se itkee sitä, että se on väärällä puolella. Ei oo mitään hätää. Mamma auttaa. Otetaan tää täältä pois hetkeksi. Niin. Namu, riittää. Hei. Hei. Nyt anna sen olla. Nyt riittää. Nyt annat niitten olla tisulla väliin. Näin. Hyvä. Sä voit... Joo, se kitinä ei vaadi sulta tuota pesemistä, vaan se vaatii tisuttamista vaan. Jos vaikka tosta. Löytyisikö tää tihu tästä? Ei, kun tonne täytyy pänkeä tonne. Näkisin tonne. Kato, kun tässäkin on maitoa. Ei tonne kamalalti. Ei kun sinne sama se toinen. Ja mieluummin yli.